Onpa hyvin kylvetty. Joo. Joo. Voi teidän kanssa. Elä mee Oiva. Oiva haluaisi mennä lähemmäs katsoa, kun toiset kylpee. No niin, joko sinä sait tarpeeksi. Oiva, elä mee sinne. Uff. Tule Oiva tänne. No niin. Kohta. Nyt on tuollakin selässä niin paljon hiekkaa, että... No voi että. Kierrähän ympäri ihan siinä. Kierrätte, tee mukki. Tee mukki. Kanat tekee mukin. Kohta Niilokin osaa tehdä mukin, kuule. Niin, Oiva se niin. Kohta Niilokin osaa tehdä mukin. Joo. Siellä ne kylpee.